Onpa aivan ihana paikka. Tää on ollut joskus tää järvi osa meren lahtea ja sitten kuroutunut järveksi ajat sitten. Upea paikka. Täällä on joskus sijainnut tän järven rannalla se Viluluodon lähde. Ja tän järven save on otettu sinne silloisen kylpylän hoitoihin. Ihan mieletön määrä hyttysiä. Tosi rehevöitynyt järvi. Paljon lintupongareita käy täällä ja 1,6 metriä on toi keskisyvyys. Täällä on varmaan siilijonapunkkia. Mutta rohkeasti vain eteenpäin. Täällä tuoksuu nokkoset, heinä. Ihan mukava perjantai ja mun lenkkipaikka. Pitkospuita ja täällä kasvaa kaikkia kääpiä ja sieniä. Tuolla se järvi on. Tuo on niin rehevöitynyt tai pusikko, ettei sinne pääse oikein. Luojan kiitos, mulla on huppu. Pakko pysyä liikkeessä, kun muuten hyttyset syö. Onneksi on vesipullo mukana. Jotain sitä näillä reissulla oppii. Ihanaa. Tämä olisi aivan ihana virkistysalue, mutta täällä on niin paljon erilaisia lintuja, pari harvinaisuuttakin, mustakurkkuuikku muun muassa, niin ei ne saisi pesiä rauhassa, jos täällä olisi ihmisiä ihan hirveästi. Eli sen takia tämä on ihan hyvä, että tämä on tämmöistä luonnonmukaista. Äärettömän kärttysiä, hyttysiä. Tää on Koretexel vähän haastava maasto. Ois pitänyt ottaa kumpparit. Ei tää nyt kauhean järin märkää oo, mutta täällä on näitä ihme lumpeita ja nokkosia. Huolellaan! Mä voin jatkaa tonne. Tai sit mä suuntaan vähän takaisin ja yritän päästä tonne metsään. Ei tää oikeesti homma toimi nyt näin. Liian haastava maasto. Parempi lähteä nyt vaan tänne metsään itikoitten syötäväksi. Mä oon mennyt täällä kohta tunnin. Ja mulla on aikas lämmin, kun tää huppu pääs täällä vetää. Mutta kyllä tää on kaiken se arvosta. Kroppa kiittää. Mikä mäki. Se on jännä huomata, että täällä on niinku teollisuus vieressä tossa ja linnut niin aivan sulassa sovussa. Pitkospuut kaipais vähän korjaamista. En tiedä, halutaanko sitä sitten, onko sitä liikaa rehevöitynyt, että tämä ei olisi ehkä saanut päästä tämmöiseen pisteeseen, että
menee näin pitkälle. Tätä on yritetty rajatakin tätä aluetta, mutta en tiedä miksi. En tiedä, vähän ruman näköistä. Nyt mä suuntaan jo takaisin autolle. Tää on kokonaisuudessaan noin 3 kilometrin luontopolku tän järven ympäri. Ja multa jäi ihan hirveästi vielä katsomatta, kun mä menin tuonne rantaan. Nyt on niin kuuma, ettei voi edes kuvitella juoksevasi. Hiostaa niin paljon tää asu. Ihan tuossa vieressä menee autotie. Siitä mikään idyllinen, rauhallinen lenkkipaikka on, mutta toimii. Mulla oli itsestäni suuret luulot, että mä menen tämän 3 kilometriä tässä tunnissa ihan helposti. Mä jostain blogista luin, että ei siinä sen kauemmin mene. Mutta mähän poikkisin tuonne rantaan ja siinä se sitten oli. Nyt on jo hiki, niin mitä väliä, juostaa hetki. Ai ai, mahtavaa.